lavalle jo. Nyt on ihan pakko heti kättelyssä kysyä, että sä tunnet selvästi noi kappaleet, kuulijat, sä lauloit mukana, niin mites ne on sulle tuttuja, nämä vanhat biisit? Vai onko siis? On ne tuttuja, kyllä täytyy tutkia. Mä oon se jäbä, joka yrittää osoittaa myös, että räppi ja hip-hop on kansanmusiikkia. Ja se linkittyy silloin vanhaan kuplettiin. Siis räppihän on niin afroamerikkalaista perinnettä, perustuu bluesiin ja gospeliin ja soul ja funk musaa ja jatsiin. Mutta sillä on tapana matkustaa ympäri maailmaa ja sitten se muuttuu yhtäkkiä lokaaliksi kulttuuriksi näissä maissa. Mun mielestä se on hirveän luontevaa ymmärtää, että me hip-hop-sukupolven räppärit, jos me oltu aktiiveja nuoria 50-luvulla, niin meistä olisi tullut folkkareita. Jos me oltaisiin 70-luvun lopussa junnuja, niin meistä olisi tullut punkkareita. Et kysymys on samantyyppisestä do-it-yourself-kulttuurista. Kisalilaulun ajatushan on nimeltä, siis Helsingin Shangri-Lahan on puhdasti kisalilaulu. Kisalilaulun ajatushan on sama kuin punk-rockissa tai hip-hopissa, että voidaan niinku ikään kuin ottaa tuttu muoto ja kirjoittaa siihen uudet ajankohtaiset sanat. Mites mun on pakko kysyä sulta, että miten paljon Hiski Salomaa esimerkiksi merkkaa sulle? No kyllä Hiski oli MC, mä pidän Hiskiä MC-nä, eli räppärinä. Mä oon itse asiassa tuotettu jonkun verran musiikkia sellaiseen suomalaiseen elokuvaan kuin Ikitie, joka perustuu siis Antti Tuurin samannimiseen romaaniin, joka kertoo Amerikan suomalaiset, jotka muutti Karjalaan näihin sosialistisiin utopioihin Stalinin kutsusta. Ja me toteutettiin musat sinne, siellä on nimenomaan Amerikan suomalaiset työväenlaulu ollut jonkun verran ja jatsia, ragtime jatsia. Se on yksi merkittävä elokuva, suomalainen elokuva, joka ilmestyy ensi vuonna. Loistavaa, nyt me annetaan sulle lava. Paleface! Kiitos! Tullaan tänne nurkkaa kuitenkin. Täällä olisi piuha valmiina. Mut iso käsi kaikille esiintyjille, pitäkää paljon ääntä. Ja upea tilaisuus. On todella otettu, että mut on myös kutsuttu tänne esiintymään. Mä löydän kitarapiuhan vaan, niin päästään jalkaan. Täällä on nyt sen verran mikkiständejä ja kitarapiuhoja, että nyt tarvitaan Mikon apua. Otetaan Mikolle iso käsi myös. Hieno meininki. Okei. Mahtava olla täällä. Ihan ekana biisi, jonka mä oon oppinut Perkoilan Mikolta. Hyvin, hyvin vanha, yli 100 vuotta vanha laulu. Soivutamme kaivosten yössä, liuipuilta metsien maan. Soi kysyen milloinka työstään, työraatajat pakkansa saa. Soi kysyen milloinka työstään, työraatajat pakkansa saa. Vaivoissa arvoja haluamme, hiki otsalla uurastain. Ja toisille nautinnon suomme, jota itse ei tunneta lain. Ja toisille nautinnon suomme, jota itse ei tunneta lain. Valmiia kaivos kuokka, pora kallion seinää syö. Me olemme raata ja luokka, on ainoa osamme työ. Me olemme raata ja luokka, on ainoa osamme työ.
kesäiden tietoista ei kalliimpaa. Mä pakkan sen tähtiväiden revontulteja hakkiemmaa. Mä pakkan sen tähtiväiden revontulteja hakkiemmaa. Päivänä vakituut vaivaa, me tiedämme, uskomme sen. Myös alle pohjoisen taivaan, vaan luoda voi onnellisen. Myös alle pohjoisen taivaan, kiitos. Mä oon äänittänyt tämän Pedro Hiatasen kanssa pari viikkoa sitten studiossa. Enkä ole laulanut sen koomin, mutta eikä tänne ihan hyvin. Katsotaan kuinka äijän käy. Saanko tsemppi apua? Aidon kisalilaulun hengessä. Melodia on vanhaa suomalaista perua. Pekka osaa varmaan sanoa siitä tarkemmin, mutta katsotaan miten tää menee. Mä kirjoitin tätä leffaa varten muutaman uuden tekstin. Siellä on laulu suomalaisesta rasismista, Blues, tietenkin. Ja sitten tää. Myllypuron leipä jonos jonotetaan, soppaa ranttamari murra murralla marei. Kun Luxemburgi herttualle presidentti pakkaa ranttamari murra murralla marei. Kun Luxemburgi herttualle presidentti pakkaa ranttamari murra murralla marei. On porvarilla linna, mutta vahtikoira nääntyy ranttamari murra murralla marei. Nopeemmin kuin perussuomalaisen takki kääntyy ranttamari murra murralla marei. Nopeemmin kuin perussuomalaisen takki kääntyy ranttamari murra murralla marei. Hallintarekisteri oli isku Roleksanderille ranttamari murra murralla marei. Joten alle muutti mököttämään Strandvägenille ranttamari murra murralla marei. Joten alle muutti mököttämään Strandvägenille ranttamari murra murralla marei. Kysy holding-yhtiöistä lisää ministeri Toivakalta ranttamari murra murralla marei. Ja bulvaaneista Fennovoiman ydinvoimalalta ranttamari murra murralla marei. Ja bulvaaneista Fennovoiman ydinvoimalalta ranttamari murra murralla marei. Rynnäkkö pilti ministeri Berner Heppi viini ranttamari murra murralla marei. Kun pyrkät pantiin vuosi sitten veroparatiisiin, ranttamari murra murralla marei. Kaikki laulaa mukana! Kun pyrkät pantiin vuosi sitten veroparatiisiin, ranttamari murra murralla marei. Verokarhut kompastelee täällä talutusnuoriin, ranttamari murra murralla marei. Pääministeri kätkee pyrkät vakuutuskuoriin, ranttamari murra murralla. Ja kaikki mukaan! Pääministeri kätkee pyrkät vakuutuskuoriin, ranttamari murra murralla marei. Champagne ja pullo poksahtaa, kun juustohöylä leikkaa, ranttamari murra murralla marei. Rahat piilotamme Panamaan ja ehkä osa Kreikkaa, ranttamari murra murralla. Ja kaikki laulaa! Rahat piilotamme Panamaan ja ehkä osa Kreikkaa. Ranttamari murra murralla marei.
suomalaisuudesta on esiesityksessä näin. Olti mainitsi jo pari otteeseen, että välillä nää... On yksi toinenkin laulu, jonka mä oon oppinut Mikko Perkola repertuarista, ja se on todella pitkä. Jaksaanko senkin kuunnella? Onko teillä 10 minuuttia aikaa? Katsotaan kuinka käy. Suomessa on koittanut taas onnen aikaus, olla lulla ja sapuskoilla sama kantavuus. Vaikkei saada silakoita, voidaan silti ilakoida, tehdä pikkuhuomioita totta tosiaan. Tässä olis tarjolla yksiloinen pätkä, arkkiveisun tehnyt eräs punikki ja jätkä. Tästä tykkää rangeli ja lammas silmä tanneri, Mannerheimirti sekä Valdeni. Toi tulee joka toisessa sakeesta, jos se on teidän homma, eiks niin? Mannerheimirti sekä Valdeni, okei. Okay. Kas Mannerheimi huvilalla oli kokous, koko päivän kuului sieltä kiivas somotus. Kas heimoa terrakoileepi, polsuja makoileepi, solttupojat pakoileepi, totta tosiaan. Puhuki se kansalle jo alkaa olla tuttu, kas uskonko ja isänmaa on sangen kiero juttu. Sitä mietti rangelle ja lammas silmä tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Toi on teidän, teidän juttu. Kas Mannerheimi puukostansa kaivoi ruostettaa, Valdeni ja rangel hörppi alkon tuotettaa. Ryti haastoi niitä näitä, Björklund muistelkaa näitä, ja vetti se tappoi näitä totta tosiaan. Kaikkien kulta lemmikki on tanneri se kettu, silmät on kuin lampailla ja naama niin kuin lettu. Kas siinä sakki rangeli ja toti veikon tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Just näin. Kun rangel laukas rommipullon kuului huokaus, ja kenttä piispan suusta pursui kiitos rukous. Jeesus kaunis hoosianna, älä meidän kaunaa kanna, taivaan kaljaa juoda anna, totta tosiaan. Ja pyhän hengen voimalla se juttu alkoi luistaa, laulan tässä kaiken minkä kuikeat sä muistaa. Pullot kantoi rangelli, rypyt jakoi tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. No mitäs tässä kansaa oikein lohdutella voi, on perunatkin mätiä, kun kauni saatu toi. Mistä saadaan makkaroita, leipää sekä rusinoita, sian lihaa, meijän voita, totta tosiaan. No taivaan manna yksin tässä nyt voi auttaa, muuten vinkuu kevät tuuli peräsuolen kautta. Noinpa huokas rangeli, siihen yhtyi tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. No kansanhuolto meitä kyllä lohdutella voi, ei esivallan sapelia vassaan ruostuttaa. Onhan meillä maitokortit, korvikkeita monet sortit, Ruotsi hoitaa pikku lortit, totta tosiaan. Polsu kyllä unuksessa, siitä pitää huolen, että liiat syömärit, ne meiltä pian kuolee. Näin se kuiskas rangeli, päätä nyökkäs tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. Mut lehmät sekä kansa voidaan lypsää ehdyksiin, sellainenkin tyhmyys saattaa tulla tehdyksiin. Kas silloin näyttää leosen lulonsa, robot lumput peltitoosa, kansa uskoo voittohansa, totta tosiaan. No se humpuukin on kansan paras tohtori ja poppa, herran armo piisaa vaikka lopussa on soppa. Ja silmää iski rangeli, rypyn otti tanneri, Mannerheimi ryti sekä Valdeni. No luukkospannin tekohampaa täytyy romuttaa, kun uskonto ja isänmaakin siihen hoputtaa. Ja ne riipis hiljan alusvaatteet, mustat niin kuin rasvanaatteet, isänmaalle lipuks saatte, totta tosiaan. Sylvi Kyllikiltä saimme lahjaks kureliivit, ne on risat, hän ne kyllä on, mut muuten melko fiinit. Hän näin
näin se nauroi rangelli, iloon yhtyi tanneri. Ystävät ja kylänmiehet, otetaanpas naukku. Huusi väliin Jahvetti, tuo herrain pikku haukku. Kun poliisit on portilla ja viina kulta kortilla, niin asiat on sortilla taas, totta tosiaan. Mut Mannerheimi murjuttaa ja puukkoansa koittaa. Mikä piru siinä on, kun palsu aina voittaa? Siihen kirosi rangelli ja lammas silmä tanneri. Mannerheimi ryti sekä täytyy alkaa harjoittaa. Suuri isänmaamme kakaroilla kansoittaa. Kun palsu tappaa entiset, nää puttoset ja lempiset, et tuuli vaapia palaset. Totta tosiaan, Ruotsi kyllä lasten kanssa kapaloi ja häärää. Kunhan meillä tehdään niitä tarpeellinen määrä. Niin se haastoi rangeli, ryhmyn kaasi tanneri. Mannerheim, kun kansa saattais käsittämään uusi aatettää, niin kyllä kelpais meidän silloin täällä köllöttää. Lulla kiikkuis aina vaan, kun kansa panis parastaa ja herrat saisi varastaa. Totta tosiaan, jonkun vuoden päästä meillä ois orjalauma suuri. Meille voisi hämöttää jo paratiisin muuri. Kädet risti rangelli, kieltä lipoi tanneri. Mannerheimi ryti sekä valmeeni. Mut kansa vaatii leipää sekä voita makkaraa. Ei muuten pirtti viljelystä voida harrastaa. Milläs värkkää kakaroita, ellei saada perunoita. Pelkkä innostus ei auta, totta tosiaan. Aunuksessa harjoistamme varret yhä murtuu. Reskein öljyvahat täällä kotona jo turtuu. Näin se huokas rangeli, silmäs pyyhki tanneri. Mannerheimi ryhti sekä valmeeni. Karjalassa miehiämme liikaa nakoaa. Pölsy heidät vähitellen kaikki tuhoaa. Mistä saadaan tykiruokaa? Mannerheimi yhä huokaa. Tuokaa, totta tosiaan. Ei punikien kanssa kauta suutansa soittaa. Paras ensin miettiä ja sitten vasta koittaa. Näin se tuumi rangelle, siihen yhtyi tanneri. Mannerheimi ryti sekä valteeni. Kun minä lentin Pietarissa tsaarilikkoja, en tarvinnut mä silloin näitä hermotippoja. Mut nyt ei tipat enää auttaa, loppu tulee jumalauta, sielu karkaa perän kautta. Totta tosiaan, noin se itki Mannerheimin varsalkka ja tappi. Kenttäpiispa Björklundi jo housuihinsa kakki. Ryppyn otti rangelli ja lammas silmä tanneri. Mannerheimin ryhti sekä valteeni. No vaikka aivot pehmenneet ois aivan liskaksi, kuitenkin voi silti päästä kenttäpiispaksi. Silloin voi kun hyvin tuuraa, pirun elkeetesi luuraa. Kyllä mamma housut kuuraa, totta tosiaan. Noinpa sanoi Björklundi tuo herran pikku taimi, vaipui sitten tylsyyteen ja tuijotti kuin kaimi. Silmä iski rangelli, samaa nauroi tanneri. Mannerheimi ryhti sekä valteeni. Nyt Jahvetinkin oma tunto saattaa tärähtää. Kun isäntiä haukutaan, niin rakki järähtää. Oi Jahvetti se pikku haukku, niele pois tää karvas paukku. Ota murheeseesi naukku, totta tosiaan. Kasi Jahvetti ja valhe käy kuin pylly sekä paita. Hyvä koira muuten, mutta järki turhan kaita. Noinpa kehui rangelli, siihen yhtyi tanneri. Mannerheimi ryhti sekä valteeni. Minun täytyi pistää visin pyukko nyppihin. Muuten iskee polsenikin minun nyppihin. Noin se lausui Mannerheimi, hylkiä ja suuri kelmi. Lahtar Suomen paras helmi, totta tosiaan. Karjalassa piti koittaa ylsi huomi, mut kaikki hyvä lahtipoika niittää työniin. Sitä kiros rangelli ja lammas silmä tanneri. Tanne.
Tampereeni, rytti sekä Valveeni. Tulevaisuus sykkä onnen valoa mä nään. Housuvaaran täitkin viettää korsuelämää. Ensin tuli voiton huume, sitten saatiin pilkkukuume, kuna pääsi housuhumme, totta tosiaan. Jos Adolf Raukan kalsongeista katkee kaulus, niin meiltä menee Viipuri, Karjala ja Aunus. Siihen kiros rangelli, siihen yhtyi Tanneri. Tannereeni rytti sekä Valveeni. Kun ennen muinoin punikit oli ilman pyssyä, niin helppo oli silloin tehdä heistä sylttyä. Mut nyt on heillä lentokoneet, tankit, kiväärit ja tokeet, saamme vielä kovat kokeet. Totta tosiaan, kun Antikaisen julmettukin elää yhä vielä, Äikiä ja Kuusinenkin kaikki ovat tiellä. Siihen kiros rangelli ja lammas silmä Tanneri, Tannerheimi, Rytti sekä Valveeni. Ei polsu olles Aunuksessa kunnon rippilaps, vielä yksi polsu mennessänsä lahtareita kaks. Kas sehän onkin paha niksi, syntynyt kun punikiksi, onkin meidän tavariksi. Totta tosiaan, aivan turhaa lahtarit ne Aunuksessa koittaa. Polsu tulee kuitenkin ja lopuks vielä voittaa. Hatkan saapi rangelle ja lammas silmä Tanneri. Mannerheimi, Rytti sekä Valveeni. Polsu pian Euroopassa säätää lakia. Köyhän kansan onneksi ja muunkin takia. Silloin alkaa Suomen maasta kommunismin luutalaasta poies kaiken vanhan saasta, mutta tosiaan. Kansan piha iskee silloin Mannerheimin sakkiin. Paras sen on pakata, jotta varansa pakkiin. Piru kaappaa rangellin ja lammas silmä Tannerin. Mannerheimin Rytti sekä Valveeni. Kansallishysteriaa ilmassa, nyt et sä voi lähteä vielä. Haluatko kuulla vielä yksi biisi, baby? Meillä olisi tavallaan yksi toinen, mutta en mä tiedä, tiedätkö sä mikä se biisi on, mutta anna mennä, mikä se olisi tuntuu. Julkisivu duuna rennetään linnassa tuona auraa. Ei edes kaalimmalla saadaan sillä niin, näin sen kestä sääntillaan. Kävitte täällä pakot ja muutkin parasiin. Eduskunta taloneessa roihuu makasiinit, halleluja. Ei huuta talo toleranssi, juhlii vartiointi liikkeen. Yhteiskunnan yllä lehotaan tuksyppiin. Turvakameroilla luodaan pelon ilmapiiri. Urau, ei halua vai esivalta. Otka tarvipajat ja talon lautain. Yksi kaikki tuntee jo hannavaa taloustukiaisi. Niin kuin kolmen sakkan kodittoman romanialaisen. Halleluja, ei turhuksia raviolle. Päivää edosin MPV. Missiksellä luottokortti valtavasti laina. Unholaan on vaipunut ja Veikko Hursti vai nauraa. Hei, heitä pois ja osta uusi Vesa pikavippi. Karhukirjan maksuhäiriö. Pana kädet yhteen jututuma. Ja keväisin ne kodittoma. Suotella jäästä. Katko kävelylle, mutta katkolle ei päästä. Halleluja, hei! Suomen paidepolitiikka, Tami Pervitiini, sun putteksi astun kuntain. Kurtsienna kuoti sekä rynnöjä pilitti. Juolahtaakin mieleen Lahti, Hemohes ja Hiihto, hurraa! Hei! Vinkki miehen piski pullaa, se on paleosto, vasikka ja korpeen. Politiikka,
kun se oma nilkka. Jos Timo soi, niin traumattakaa äänestyksen vilkkaa. Hei oikeisto populistit, arme halaa, oi eri häinen kuuluskaa. Pala kädet yhdessä, hei! Rekosaateuden instituutin aivosähköposti. Kun Pekka eri kauinen kaks kakkosensa osti uraa. Hei home run, niin halkoi! Kauhajoen matki toista kymmentä. Ja laulassa yhdessä juttu tuu, hei! Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luo. Julkisivun uunareille tallinnasta tuoda uraa. Ei mistä halvinko saadaan, sillä niin me Helsingistä saa. Mennään vielä kerran, lauletaan kaikki! Hei! Kun hyvinvointivaltiota Helsingissä luo. Julkisivun uunareille tallinnasta tuoda uraa. Ei mistä halvinko saadaan, sillä niin me Helsingistä saa.